Tervet taas ystävät rakkaat, Maitomosakis täällä jälleen ja voi herra mun jee, missä matsissa mä oon. Nimittäin. Object 416 ajan. Ja mulla on tässä muuten osapuilleen parhaat osat, paitsi tilat ei tainu olla vielä parhaat. Ja tykki ei ole paras. Torni on paras. Ja radio. Ei joku yksi moottorivaihtoehto. Tää on perus näitä venäläisiä 100-millisiä tykkejä, nimittäin 175 läpäisyä, 250 vahinkoa. Eli tämä ei kuulu niihin buffattuihin 100-millisiin. Mitä buffattiin tuossa, olisiko ollut itässä 9.13 päätsissä, eli tässä, mitä tällä hetkellä katsotte, niin tämän aikaisesta päätsistä. Object 416, pakko myöntää, mä tykkään itässä tästä vaunusta. Tää on yllättävän kiva. Ja niin mä oon tiedä 10 matsista muuten paita, vai en tiedä sanoiks mä. Mutta... Niin. Tää on yllättävän kiva vaunu. Jostain syystä mä tykkään tästä vaunusta, vaikka tää on vähän tämmönen aika peculiar design. ACDC sieltä änkis. Aika äkäisee ohi. Ja nyt mä menen auttamaan tätä IS-7 ja napsaitan T10 kylkeen. Mielenkiintoista kyllä, että kukaan ei enää tässä kohtaa ampunut tätä T10. Kun ei mulla riitä läpäisy siihen. Herranen aika melkein päästi sen pakoon. Sitten Conquer, noin. Ja mulla on joku 3 premium-ammusta tässä mukana tässä. On 3. Sitä mä katsoin tässä Skora 40 T-videossa, niin... yksi 2 kilon siika ihmetteli, että mä oon vaan 5 hiittiä mukana. Mitä ihmettä? No, kun en mä siinä matissa edes käyttänyt ihan ainuttakaan hiittiä. Ja, no, tässä mä tuun käyttämään alikaliberia, mutta ei sitä mun mielestä... Ei niitä... kannata hirveesti välttämättä pitää mukana, koska sit niin tai koska sitten menee, että onko niitä liikaa, että onko niitä käyttämään vähän liian huolettomasti. Ja koska mä pidän näitä vaan näin vähän, niin se on ehdottomasti sit, että vain kun mä tarvitsen niitä. Ja tässäpä erittäin hyvä paikka muuten tälle vaunulle. Tällä ei tosiaan sitten muuten ole täysin kääntyvää tornia. Tää torni ei käänny kuin X verran oikealle vasemmalle. Mutta tää on nyt hyvä paikka, koska tässä on se, mitä vihollinen näkee. Ne ei pysty näkemään musta ton enempää. Pieni kohde. Tosin ei hirveen hyvin panssaroitu. 110 milliä tasolla vaan panssaria. Ja nyt on alikaliberi menossa piippuun vähän ikävä kyllä, koska tuon patchat, se ei olisi tarvinnut sitä. Vähän välittömästi normikudit piippuun, koska loppujen lopuksi ei nuo on mahdottomia läpäistä normikudeilla. Tiger 2, jep, no problem, sivulta päin. Minä ja Centurion hoidetaan kahdestaan. Tän käpin puolustus. Vastassa on 2 tier 10 ja 2 tier 8. Tai ainakin oli. Mä en tiedä mihinkä se nyt se T5 Heavy on lähtenyt. Mutta Batsetti koittaa selkeästi kiertää. No siellä on yksi T5, siellä on toinenkin T5 Heavy. Siellä on Batset. No niin, Batset ampui kerran. Ja tää on tärkeää, aina pitää mielessä autoloaderit, että paljonko ne on ampunut. Paljonko ne pystyy tekemään vielä vahinkoa? Sillä on vielä 4x390 piipussa, joten se tarkoittaa sitä, että 3 se pystyy mut tappamaan. Ja... siinä! Jes, elikkä se yhdellä epäonnistu. Toisella onnistu. Nyt seuraavasta mä kuolen, jossa pääsee siis ampumaan mua. Mun torni vaan jumittu, ikävä kyllä. Se Patchet yrittää hakea mua.
Vai lataako se? Se lataa jo. Kyllä. Se ilmeisesti laski itse väärin. Tai sit sillähän jos tykki sekin saattoi olla. Mutta syystä tai toista se ei mua tappanut. Mä olin ihan varma kyllä, että mä olisin kuollut tossa. Mutta ei se mitään. Nyt on pakko päästä auttamaan tota Centurion ja Löveltä. Kimposin, mutta Löve ampui vasta. Löven tulinopeus on hidas. Ja näköisen Löve epäonnistui taas. Ja nyt mä yritän ilmeisesti träkätä. Kyllä, yritin träkätä, mutta ei onnistunut. Tää on aika kestävät telat. Löve ei mua todennäköisesti tapa yhdestä, joten mua ei haitannut loppujen lopuksi ottaa sitä yhtä osumaa. Ja what up? 2700 vahinkoa tehty. Yksi tappo. Aika mukavasti, mukavat remmi ollut meillä kasassa tän Centurionin kanssa. Ja tota, vihollisen SPG on tullut meidän baseen. Sillä lailla. En osunut. Ja näyttää siltä, että olisi muitakin kohteita tällä hetkellä ammuttavana. Kuten tuolta tuo CDC, paitsi että ei tarvi sitä enää, joten T57 Heavy on. Ja aivan, mä säilytin A4-nelosen silloin, kun mä ostin tän, ja mä heitin tähän naismiehistön, minkä on saanut. Joten tässä on ihan kohtuullisen hyvä miehistö. Ja enääpä ei olekaan kuin SPG jäljellä tässä kohtaa. Saadaanko napattua viimeinen tappo? Kyllä, kiitos. Joten, sanoisin, että varsin mallikas suoritus, tai mallikas ja mallikas, hyvä suoritus, tykiltä stokki, tirkasivaunu, tierkymppimatsassa. Mennään katsomaan lopputulokset, mitä sieltä tuli. No, ykkösluokan merkki. 45 700 kredittiä, 1922 XP:tä. Ei ollut edes tuplattuna. Elikkä se oli vain premium-tili käytössä. Ja 748 avustettua vahinkoa. Ja 3187 tehtyä vahinkoa. Kaksi tappoi base XP:nä 1281. Ja jostain syystä mä sain... No, mä tein tai sain sitä avustettua vahinkoa sen takia. Sain enemmän XP:tä kuin toi Centurion, joka myös pelasi todella hyvän pelin siinä mun kanssa. Puolustettiin basea siinä kahdesta. Muuten tää olisi todennäköisesti hävitty, jos ei oltais oltu puolustamassa siellä. Tai jos ei oltais palattu takaisin puolustamaan sinne, niin oltais varmasti hävitty. Joo, tää oli ihan oikein miellyttävä yllätys, sanoisin. Näin 20 laukasta ammui, 17 osui, 14 niistä meni läpi. 3187 vahinkoa sieltä se kertyy. Valtaosa suhteellisen lähietäisyyltä, alle 300 metriä, keskipitkä matka. Jotta näin. Se oli semmonen keikka, oikein mukava keikka. Ja tässä kaikki tällä kertaa, ja myöpä nähdään ensi kerralla.